Penny nimi on Mega Man, mut silti sä oot Metal Man. En, vaan se bossi on Metal Man tässä. Ah. Mä oon Mega Man. Kato, mä tiedän kaikki salarit tästä peistä, niin mä käyn hakemaan tänne. Mega Man on aika hyvä Smashis. Ainakin mä luulen mun niin. heltin näkyy tuolla yläkulmassa. Näet varmaan. Joo. Niin, nyt mun meni heltti. Niin mä olin ton niin jos mulla on tosi vähän helttiä, niin mä voin käyttää sen kerran ja sitten hiilan mun kaikki heltti suoraan täältä. Se bossi on tosi vaikea, jos sulla ei ole mitään voimaa. Aina kun sä tapat jonkun bossin, niin sä saat sitten sen voiman. Sen bossin voiman. Sä sitä etä sinne bossiin. Tää on tosi järjestelmä. Niin. Täältä Metal Manilta se on semmoset, että pystyt ampuu sahoja. No on semmosia, että jos sulla on sitä voimaa, kun se voimakin kuuluu, silläkin on oma heltti. Et mitä enemmän sä käyt sitä, niin sitä enemmän se kuuluu, niin noi siniset antaa niille voimille lisää, mutta niistä ei mulle mitään hyötyä, kun mä pelaa. Niin. Mä yritän säästää sitä mun eetä sinne bossiin. Mikä se on? Pää, sit sais lisää heltti. Mä luulen, että oot murhannut jonkun. En mä nyt tonttu. 2D-peleissä on huono se, että sä et tiedä, että onko se este vai onko se toi takakoriste. Välillä se, jossain peleissä se näyttää tosi häiritsevälle. Ja sitten sä otatkin Kätää hypätä yli, niitä ei voi tappaa. No niin, nyt käytetään mun E, koska nyt tulee bussi. Sehän on sun kokonen. Niin on! Se heittää sahoja. Ja mä en. Niin tuolta sä voi sahaa vaihtaa. Voinko sahaa vaihtaa? Ne Funny Pro Gameri! Mä oon joskus läpäisin nää kaikki, vaikka siitä on aika ollut. Kuole! Kuole, Huukka! Jees, mä